hyvät harmonikkamusiikin ystävät, hyvän suomalaisen harmonikkamusiikin ystävät. Olemme kokoontuneet Satahämmensoi juhlille, jota muuten vietetään 11 kertaa. Olemme kokoontuneet todistamaan suomalaisen harmonikan huippuhetkiä, emmekä vain todistamaan niitä tässä ja nyt, vaan myöskin muistelemaan menneitä suomalaisen harmonikkamusiikin, harmonikan soiton huippuhetkiä. Me olemme saaneet tänne seuraamme koko joukon harmonikan soiton Suomen mestareita eri vuosilta, aina 40-luvulta alkaen, ja asiahan on niin, että nämä kilpailut aloitettiin vuonna 40 sodan tuntumissa. Silloin pidettiin ensimmäiset harmonikan soiton Suomen mestaruuskilpailut, ja niissä oli voittajana Onni Laihanen. Sitten seuraavana vuonna, 41, ymmärrettävistä syistä, näitä kisoja ei järjestetty, mutta kun päästiin vuoteen 42, niin ne jälleen pidettiin. Me palaamme noihin menneisiin vuosiinkin tässä vielä uudelleen, mutta sitä ennen kertoisin, että harmonikan soiton Suomen mestaruudesta on kokoonnuttu kilpailemaan kaikkiaan 32 kertaa. Erityisen kiinnostavia ja jännittäviä hetkiä on koettu juuri niissä kisoissa, joissa on ratkottu Suomen mestaruuksia. Nyt alkajaisiksi en suinkaan sano, että me palaamme vuoden 46 tunnelmiin, sillä mehän olemme tässä ja nyt kuuntelemassa suomalaista harmonikkamusiikkia kesällä 83. Mutta joka tapauksessa itse tuo vuosi on kuitenkin mainittava, sillä se oli vuosi, jolloin ensimmäinen meidän esiintyjistämme Aare Lievonen voitti mestaruutensa. Sitä ennen hänellä oli jo takanaan paljon soittoja Viipurissa, yhteistyötä muun muassa Viljo Westerisen kanssa, ja sitten Lahdessa, joka yhä tänä päivänä on Aare Lievosen kotikaupunki. Vuonna 1947 tuomaristo ja myös yleisö oli sitä mieltä, että mestaruus kuuluu nuorelle miehelle, joka 17 ikävuodestaan huolimatta oli jo kokenut soittaja ja yleisön tuttu varsinkin tuolla Itä-Suomessa. Onni Laihasen ja Aare Lievosen tavoin Karjalan poikia, vaikka onkin pitkään jo pitänyt tukikohtana Lahtea aivan kuin Aki Lievonenkin. Eikä hän jättänyt voittoaan tähän, vaan hän tuli ja uusi mestaruutensa vielä 12 vuoden kuluttua
kahdesti vuosina 59 ja 60. Nyt kuulemme kesäillan valssin. Tästäkin kannattaa mainita yksi tieto, nimittäin se, että juuri tänä vuonna 1983 kesäillan valssi saavuttaa tasan 100 vuoden iän. Esko Könönen. Vuonna 1957 Suomen mestaruuden saavutti Veikko Ahvenainen. Olisin hyvin mielelläni pyytänyt juuri tässä vaiheessa nyt hänetkin esiintymään tänne lavalle, mutta valitettavasti siihen ei tässä yhteydessä ole tilaisuutta. Mutta kun matkataan Akin ja Eskon kotikaupungista Lahdesta Veikon kotikaupunkiin Hyvinkäälle, on melkein pakko kulkea Mäntsälän kautta. Ja sehän taas on vuosien 56 ja 58 mestarin Taito Vainion kotipaikka. Taito Vainio ja Lasse Pihlajamaan kuuluisa nuoruusmuistoja.
Tönösen Eskon ensimmäisen mestaruuden jälkeen vuonna 1948 tuli sitten soittamaan itsensä ykkössijalle nuori mies aivan eri suunnalta kuin Karjalasta. Hän tuli Pohjanmaalta, täsmälleen samasta paikasta kuin mistä hän on nytkin saapunut Satahämessoon juhlille. Tuon silloisen Suomen mestaruuden ja tämän päivän väliin mahtuu lukemattomia esiintymisiä Amerikoita myöten, ja kunnianhimoista ohjelmiston valintaa. Myös Paul Norrback oli niitä harmonikkamiehiä, jotka ylsivät mestaruuteen toisen ja vielä kolmannenkin kerran. Tässä yhteydessä on mainittava Paavo Tiusasen nimi, koska hän voitti Suomen mestaruuden ensimmäisen kerran jo vuonna 1949
Ja sitten vielä kolmasti, eli vuosina 52, 53 ja 54 peräkkäin. Nyt meillä on vuorossa taitava hanuristi Turusta. Kovassa seurassa, kuten yleensäkin vuodesta toiseen on ollut asianlaita, hän joutui kilpailemaan vuonna 55, mutta kun hän hallitsi sen, hän myöskin voitti. Keijo Louna esittää meille Pietro Rosinin Angettinan. Nyt siirrytään 60-luvun mestaruuksiin. 50-luvun mestaruudet me olemme muuten jo käyneetkin tässä läpi. Keijo Louna on paitsi tunnustettu esiintyjä, myös pätevä opettaja, kuten tuli jo todetuksi. Ja tällaisia henkilöitä, jotka tekevät harmonikan eteen opetustyötä, on paljon muitakin. Samoin on laita myöskin vuosien 62 ja 63 mestarin Reijo Valleniuksen, jonka kotipaikka on Järvenpää, ja niin on myös Alpo Pohjan, joka opettaa Jyväskylässä. Reijo Valleneus on täällä keskuudessammekin, tosin, jos niin voisi sanoa, väärällä istuimella tuolla. Vuosina 69 ja 70 sitten puolestaan saavutti mestaruuden Pekka Loponen, jonka työtä leimaavat aivan samat ulottuvuudet, eli nimenomaan opetustyö. Pekka Loponen esittää meille Lasse Pihlajamaan Noidutun hanurin. Thank you.
Vuonna 1961, sen vuoden mestari on meillä vielä tässä mainitsematta, hän on Kalevi Nyqvist, ja kun on mainittu vuoden 1964 Suomen mestari Kaarlo Vihinen, niin onkin tullut kerrotuksi melkein kaikki nimet 60-luvulta. Kuitenkin ennen tuota Loposen Pekkaa vuonna 1968 tuli ja otti Suomen mestaruuden varsin nuori virtuoosi, joka kyllä olisi täällä Ikaalisissa ilman tätä mestariparaatiakin, kuten muuten toki useat muutkin taiteilijat. Kyseessä on Matti Rantanen, joka nyt soittaa meille Makarenkon Leivosen.
Me olemme täällä nauttineet harmonikan soiton Suomen mestareiden esityksistä, mutta onhan meillä toki muunkinlaisia mestareita, esimerkiksi pohjoismaisia. Viljo Vesterinen saavutti tämän tittelin neljästi 30-luvulla. Matti Rantanen on tehnyt sen kahdesti, ja vuoden 1972 Suomen mestari Juha Silverberg on myös saman vuoden Pohjoismaiden mestaruuden voittaja. Merja Ikkelä oli muuten sitten seuraavana vuonna Pohjoismaiden voittaja. Vuoden 1973 Suomen mestari puolestaan on Sirkka Kelopuro. Mukava vihdoinkin saada naisten edustus tähän paraatiimme, joka kyllä muuten on varsin vahva nykyisessä suomalaisessa harmonikkamusiikissa.
Joskus on lausuttu sellainen käsitys ja epäily kilpailujen vaikutuksesta, että vaikka niillä toki on tasoa kohottava merkitys ja niitä silmällä pitää todetella harjoitellaan, persoonallisuus saattaa tämän kustannuksella kärsiä. Rohkenen kuitenkin väittää, että silloin on kysymys ihan muunlaisista kisoista kuin kilpailemisesta suomalaisen harmonikkamusiikin alalla. Tuomaristot kautta aikojen ovat nimittäin kaiken taituruuden ohella kiinnittäneet huomiota runsaasti myös henkilökohtaiseen näkemykseen, tapaan, jolla esitys tulkitaan. Sävellys on perusaineistoa, johon muun hyvän ohella annetaan sitten oma ilme. Erkki Ihalainen, vuoden 1971 Suomen mestari, on päässyt saavutukseensa osaksi juuri näistä ansioista. Haluan tässä kertoa, että hänkin on tällä hetkellä ennen kaikkea omistautunut opetustyölle. Nyt kuulemme, millainen on juuri hänen näkemyksensä Zed Gonfrayn virtuosikappaleista Dizzy Fingers. Suomalainen harmonikkamusiikki jaksaa tällä hetkellä oikein hyvin. Eihän se yleisön korvissa ja sydämissä ole milloinkaan ollut huonossa asemassa, mutta jonkinmoista aaltoliikettä sen arvostuksessa on ollut havaittavissa sinäkin aikana, kun näitä Suomen mestaruuskilpailuja on pidetty. Ehkä tämä kaikki kuuluu elämän kulkuun ja osoittaa ainakin sen, että ei ole poljettu paikallaan. Jokainen Suomen mestari ja vielä paljon suurempi joukko muita arvostettuja ja ansioituneita harmonikan taitajia on löytänyt paikkansa ammattilaisena. Niin myös Seppo Leino, viimeisten varsinaisten Suomen mestaruuskilpailujen voittaja. Nämä kilpailut pidettiin vuonna 1975.
Meille esittäytyy samalla myöskin säveltäjä Seppo Leino, joka soittaa tässä oman kappaleensa. Sen nimeä ehkä on oikeastaan tarkalleen ottaen turha kertoakin, koska hänen soittimensa kertoo sen myöskin, mutta sanottakoon nyt se on Kultainen harmonikka.